Moikka ja tervetuloa Kiikan Vehkamäen tielle. Mä oon Reinolan Sanni Remaksilta ja päästään kattoon kivaa isoa taloa tästä aivan Kiikan peruspalveluiden tuntumasta. Tää on 30-luvulla alun perin rakennettu käsittääkseni tämä olohuoneen osio tässä ja sitten on 50-luvulla laajennettu sitten pirttiä melkoisestikin. Täällähän on 200 neliöä löytyy tilaa, että se ei lopu kesken ihan heti. Tämä 30-luvun osio on ainakin hirsirunkoinen tietojeni mukaan, että sitten puurunkoinen taitaa olla toi pääty, mutta täällä on tosiaan useampi tulisia löytyy meikäläisen huonolla matikkapäällä niin 5 kappaletta ja tosiaan näitä perinteisiä pönttöuuneja on muutama kappale, leivinuuni ja sitten kun päästään tuohon pari vuotta sitten remontoituun keittiöön, niin siellä on myöskin puuhella jätetty, mikä on siis ihan loistavaa. Takkojen lisäksi täällä on sitten myöskin 2 ilmalämpöpumppua ylhäällä ja alhaalla. 1 kappaleet. Ja tässä tosiaan tää kaunis keittiö. Täällä on saareke, jos on säilytystilaa tuolla ja aamiaispöytää siinä. Ja nämä nyt on tosi nykyaikaiset ja modernit ja sitten vähän tätä vanhaakin tallella. Ruokailutila. Ja tästä kun jatketaan, niin oikealla kädellä menisi tonne vinttiin. Sinne saa huoneita tehtyä, jos nämä huoneet ei riitä, niin sinne saa lisää. Tää on yhdistetty takkahuone kautta kodinhoitotila. Tää on myös nätisti pintaremontoitu. Ja sitten sieltä perältä löytyy pari vuotta sitten remontoitu kylpyhuone ja sauna ja ne on tosi kauniit kyllä. Nätit ja nykyaikaiset. Siellä kelpaa saunotella. Ja saunan jälkeen sitten tästä pääsee suoraan tuohon terassille vilvottelemaan ja paljukin sieltä löytyy. Sitten täällä on tämmönen työhuone varastona tällä hetkellä, mutta tuolta on oma sisäänkäynti, että jos sulla on esimerkiksi jotain yritystoimintaa tai teinille oma yksiö, niin tästä löytyy. Täällä on oma vessa ja sitten on tämmönen varastotila siellä. Esimerkiksi polttopuut saa sinne niitä täällä, jos haluaa puulla lämmittää, mikä varmasti on edullisin, niin kannattaa puulämmitystä hyödyntää kyllä. Ja siellä oli se puulakko. No niin, jatketaan kierrosta. Tuon oven takaa löytyy pieni kellaritila ja sitten siitä eteisestä niin siellä on kans hiljan remontoitu erillinen WC. Tosi kaunis sekin ja sitten mennään yläkertaan. Täällä on tilaa isommallekin perheelle. Jos nämä laskee erilliseksi makkareiksi, niin täällä on 5 makkaria, mutta ainakin nyt 4. Ja sitten pönttöuuni, ettei tuu vilu. Ja kuten näkyy, niin tämä koti tulvii valoa. Valoja ei ole päällä missään, että täällä kyllä on ihanan valoisaa. Nämä menee tämmöisen ympyrän tässä, että täällä on joka lapselle löytyy oma soppi. Eli 2 tässä, 1 välissä ja sitten 1-2 tuolla toisessa päässä. Ja sitten, jotta lapset pääsee pesulle, niin siellä on sitten suihkullinen vessa. Ja sekin on remontoitu juuri. Märkätiloja täällä ei tarvitse murehtia. Tai siis niiden remontoimista. Ne on kaikki ihan asiallisessa kunnossa. Tosiaan oma tontti, vähän päälle 2600 neliötä,
pensasaita kiertää aika lailla koko tonttia ympäri, että vaikka on kulmatontti, niin on kesäaikaa hyvinkin suojassa. Ja Kiikan alakoulu on tuossa noin 400 metrin päässä ja Kiikan sale on 800 metriä ja siinä on sitten kahvilaa ja apteekkia ja muuta ja 10 minuuttia Vammalaan sitten marketteihin. Että jos olet etsinyt isoa taloa, niin tässä semmonen olisi.